Rauha. Ja taas rauha. Hyvä. Pihaote. Pari lyöntiä alle palvelu. Perusmatsku. Oot paikan. Hämä. Just. Rauhassa. Ja kontra. Hyvä. Polvi lähtee. Hyvä. Suomen riittää. Taas on. Muista ensimmäinen polvi on sun lähiottelussa aina. Hyvä. Rauha. Oot paikan. Hyvä. Ja kontraa. Oot kipipossilla kääntää alhaalla. Hyvä. Ja kontra. Ja rauha taas. Pikkuhiljaa. Ei mitään kiirettä. Ja oot paikka. Pari lyöntiä alle. Ja kontra. Hyvä. Käyt ylös. Hyvä. Lyönti alle potku. Nyt perään. Aleksi aloitteita. Ja se oikein potku läpi ottaa. Hyvä. Ja nyt. Hyvä Aleksi. Just noin. Ja osvaa. Hyvä. Hop. Hyvä. Ja potku vasta. Se kun tulee niin potku vasta, niin turhaa potki alas. Potku vasta. Siellä. Jatkuu. Hyvä. Ja muistit, että menee läpi. Aleksi, vastaa. Heti kun se lyö, niin vastapalloa. Potku vastaa. Nyt. Ylemmästä potkia. Vedä sinne alas. Ylemmästä. Aleksi, käät ylös. Ja rauha. Potku. Potku.